Syyskauden avanneella Strasbourgin täysistuntoviikolla käsiteltiin jälleen tärkeitä asioita, kuten pankkivalvontaa, asuntolainojen riskien rajoittamista, nuorisotyöttömyyttä, rikoksen uhrien suojelua sekä Syyrian ja Egyptin tilannetta. Puhuttiinpa jopa ankeriaiden suojelemisesta. Kotimaisessa mediassa pienimuotoisen kohun nostanut äänestys tupakkadirektiivistä siirtyy lokakuulle. Tupakkayritykset pääsevät siis vielä jakamaan ja jatkamaan lobbaustyötään. Valitettavasti näyttää siltä, että tupakkalobbaajat ovat voittamassa taistelun. Tämä on harmillista, sillä monet lobbarit ovat antaneet myös väärää tietoa direktiivin vaikutuksista. Komission puheenjohtajana jo vuodesta 2004 toiminut José Manuel Barroso piti toistaiseksi viimeisen unionin tilaa käsittelevän linjapuheensa lähes täydelle Strasbourgin täysistuntosalille. Kommenttipuheenvuoroissa vitsailtiin jopa Olli Rehnistäkin Barroson seuraajana, mutta kun puhetta kuunteli tarkkaan, minä rohkenen veikata Barroson pyrkivän vielä uudelle kaudelle. Puhe alkoi suhteellisen latteasti. Puhuja ei ollut vapautunut, mutta loppupuheen Barroso piti suvereenisti. Se teki vaikutuks meihin kaikkiin. Summa summarum, kriisi ei ole EU:n syytä. Se johtuu kansallisvaltioiden kotoperäisestä leväperäisyydestä. Barroson mukaan ensi kevään EU-vaalit ovat kohtalon vaalit. Hän vetosi kaikkiin osapuoliin, jotta kansalaisille osoitetaan, mitä hyvää EU on vuosien saatossa saanut jo aikaan. Barroso myönsi, että unionia on vaivannut päättämättömyys ja sisukkuuden puute. Tämä on johtanut kansalaisten epäluottamukseen. EU ei olekaan vielä valmis. Paljon on vielä tehtävää. Parlamentti pyrkii tosissaan löytämään ratkaisuja rehottavaan nuorisotyöttömyyteen, joka runtelee koko Eurooppaa, ei vain kriisimaita. Siihen tarvitaan myös yhteiseurooppalaisia ratkaisuja, vaikka työvoiman politiikka kuuluu ensisijaisesti valtioiden vastuulle. Nuorisotyöttömyys vaikuttaa laajasti yhteiskunnalliseen kehitykseen. Vakinaisen työn puutteessa perheen perustaminen lykkääntyy ja asunnon hankinta siirtyy. Tämä vaikeuttaa talouden elpymistä. Politiikassa kaikki vaikuttaa aina kaikkeen. Täysistuntoviikolla talouden elvyttämistä ja työllisyyttä käsiteltiin myös palveluiden sisämarkkinoita koskevassa mietinnössä. Harmillista oli, että SND ja vihreiden pyrkimyksistä huolimatta mietinnöstä jäi puuttumaan laajempi sosiaalinen ulottuvuus. Se on kohtalokasta. Syyrian tilanteesta keskusteltiin EU:n ulkoministeri Catherine Ashtonin johdolla. Valitettavasti Syyrian pitkittynyt sisällissota on vain lisännyt viattomien kärsimystä. Lähi-itä on räjähdysherkkä ja siksi ihmettelen puheita kostoiskuista. Kostamalla lietsotaan vain koston kierrettä, minkä Lähi-idän ruutitynnyrissä ei luulisi olevan kenenkään edun mukaista. Uskon ja toivon, että asiassa löydetään vielä rauhanomainen ratkaisu. Ehdotus Syyrian kemiallisten aseiden asettamisesta kansainväliseen hallintaan on siksi otettava vakavasti. Kemiallisen aseen käyttö rikkoo kansainvälisen oikeuden sääntöjä. Se on sotarikos ja rikos ihmisyyttä vastaan. Sarin iskuihin syyllistyneet tulee tuoda Haagin kansainvälisen rikostuomioistuimen käsiteltäväksi. On aina muistettava, ettei rikos oikeuta rikosta eikä terrorismi terrorismia. Tämä tällä erää Strasbourgista, Mitro Repo.